Tällä hetkellä Suomessa on 320 kuntaa ja kunnat on pieniä ja isoja ja ne on hyvin tärkeitä kahdella tapaa. Ne on suomalaisen hyvinvointimallin ydinasioita siinä mielessä, että siellä toteutetaan paikallinen tämmöinen lähidemokratia, osallistuminen siihen ja ne on tällaisia tavallaan niin kuin parhaimmillaan yhteisöllisiä toiminnan paikkoja, mutta huomattava osa suomalaisen hyvinvointimallin julkisista palveluista on perinteisesti toteutettu myöskin kunnissa ja kuntien kautta. Ja voisin melkein väittää, että se kuntajärjestelmä ja suomalaisen hyvinvointimallin ydin, mikä siellä on toiminut viime vuosikymmenten aikana, on suomalaisen työväenliikkeen yksi keskeisiä suurimpia saavutuksia. Ja siinä mielessä sitä ilman muuta tätä asiaa pitää pohtia. Kuntakenttää ja lähipalveluja, lähidemokratiaa, siihen liittyvää kuntauudistusta pitää tietysti pohtia hyvin vahvasti täällä SKP:n puitteissa ja vasemmistolaisen liikkeen puitteissa ylipäätään. No, Suomen hallitushan sanoo jatkavansa tätä kuntaremonttia ja se on puhunut siitä, että avaintavoitteeksi otetaan työssäkäyntialueisiin perustuva kuntarakenne. Kunnallishallinnon rakennetyöryhmän selvitys valmistui helmikuussa 2012 ja se esitys on aika radikaali, että työryhmä vähentäisi 250 kuntaa niin, että jäljelle jäisi vain 66-70 kuntaa. Eli nyt kun on 320 kuntaa, niin vähennettäisiin niistä 250 noin suurin piirtein. Eli, ja tämä niin sanottu Sixpack-hallitus, jossa sosiaalidemokraatti ja vasemmistoliitto on ollut mukana, niin on aika pitkälti yhtynyt tähän rakennetyöryhmän kantaan. Eli kuntien määrää pitäisi vähentää ja käytännössähän tämä merkitsisi suomalaisen kuntarakenteen muuttamista rytinällä. Kuntia olisi joka tapauksessa näiden suunnitelmien mukaan, jos tämä kaikki menee niin kuin on ajateltu, vähimmillään alle 100. Ja työssäkäyntialueiden ohella on alettu puhua myöskin niin sanotusta asiointialueista. Niitä on noin 60 ja niissä 34 kaupunkiseutua, joissa on vahvat keskuskaupunki. Tämä keskuskaupunkien idea on tässä kuntauudistuksessa on kovin keskeinen ja tärkeä, eli tämmöiset isot kaupungit, kuten Tampere ja Turku ja niin edelleen, niin niiden ympärille rakennettaisiin näitä isoja kuntia, jättimäisiä kuntia. Jos tämän Sixpack-hallituksen suunnitelma toteutuu sellaisenaan, niin seuraus on tietysti se, että kuntakoko kasvaa olennaisesti. Ja varmaan samalla myöskin vaarana on, että kunnallinen lähidemokratia kaventuu. Samalla myöskin on vaarana, että eriarvoisuuden lisää. Palvelut ikään kuin karkaa kauas ja suurten kaupunkien ja Suomen reuna-alueet kuihtuvat ja lähipalvelut karkaavat yhä kauemmas kuntalaisten ulottuvilta. Lähipalvelut ja demokratia ei istu välttämättä näihin kaavailtuihin jättikuntiin ja tässä mielessä tämä asia on meidän kannalta hyvin tärkeä. Usein päinvastoin tutkimuksissa on tuotu esille, että pieni on kaunista ja laadukasta palvelutuotannossa, koska niin palveluiden tuottajat kuin palveluiden käyttäjätkin ovat lähellä toisiaan. Viimeksi kansanedustaja Petteri Orpon työryhmän niin sanotussa sote-linjauksessa tämä niin sanottu epädemokraattinen linja näyttää jatkuvan. Eli kaikkien kaupunkiseutujen 20-50 000 asukkaan kehyskunnat ei saisikaan automaattisesti järjestää perustason sosiaali- ja terveyspalveluja. Esimerkiksi omalla alueellani Tampereella, niin Tampereen seudulla tämä kova linjaus koskee Lempäälää, Kangasalaa, Nokia ja Ylöjärveä. Nämä ei saisi perustason sote järjestämisoikeutta ennen kuin ne osallistuu valtion asettamaan erityiseen kuntajakoselvitykseen. Käytännössä tämän tyyppiset linjaukset tarkoittaa sitä, että hallitus yrittää viimeiseen asti luoda edellytyksiä jättikokoiselle Suur-Tampereelle ja vastaaville muille suurkunnille. Ja näissähän kehyskunnat ja niiden veronmaksajat tulisi sitten rahoittamaan tämän suuren keskuskunnan palveluja. Esimerkiksi Tampereella sen onnetonta tilatuottajamallia ja suuria kestärakentamiskohteita, rantaväylän tunnelia ja keskusareenaa, joista Tampereella kamppaillaan kovin voimakkaasti. No, tällainen peli ei tietenkään, toverit, vetele, vaan meidän lähtökohta tässä kuntalausumassa on se, että kuntaremontin suuntaa on muutettava ja kuntalaisia on oikeasti kuunneltava.
Ja demokratia ja osallistuminen ovat tämän kuntauudistuksen avainkysymyksiä. Tavoitteena uudistuksessa, jota toki voidaan toteuttaa, tulee olla alueellisen demokratian kehittäminen ja edustuksellinen ja suoran demokratian toimintaedellytysten parantaminen. Me tarvitsemme kuntiin suoria kansanäänestyksiä, osallistuvaa budjetointia ja erilaisia paikallistason valtuustoja ja sosiaali- ja terveysneuvostoja, joita latinalaisessa Amerikassa on kovasti jo käytössä. Mielenkiintoista esimerkiksi tämän osallistuvan budjetoinnin osalta on se, että kun itse olen Tampereen kaupunginvaltuustossa monta kertaa tehnyt aloitteen osallistuvasta budjetoinnista, niin nyt ensimmäistä kertaa kokoomus pormestarin ohjelmassa todetaan, että Tampereella seuraavan nelivuotiskauden aikana toteuttaa osallistuvan budjetoinnin kokeilu. Eli se taitaa olla ainutlaatuinen lausuma suomalaisessa kuntakentässä. Eli kyllä kunnallispolitiikassa voi vaikuttaa, ja jopa kokoomuslaiset kuuntelee joskus järkipuhetta. Toisaalta tietysti emme vielä tiedä, minkälainen kokeilusta tulee. Mutta joka tapauksessa idea osallistuvasta budjetoinnista on jo Tampereen virallisissa papereissa olemassa. Tuossa Tukka Koirikivi puhui, että SKP:ssa puhutaan liikaa. Minusta keskustelu kuuluu aina hyvin olennaisesti työväenliikkeeseen ja vasemmiston perinteeseen. Meidän on keskusteltava, analysoitava, mietittävä ikään kuin mitä on tehtävä, niin kuin Lenin teki, niin kuin Marx teki, Antonio Gramsci teki, ja puolueet, poliittiset toimijat ovat aina tehneet, mutta olennaista on liittää tietysti se keskustelu ja analyysi siihen toimintaan. Siinä Tuukka on ilman muuta oikeassa. Ja nyt kuntakamppailu on kyllä yksi semmoinen tärkeä alue, jossa meillä erittäin paljon on mahdollisuuksia toimia, vaikuttaa ja käydä kamppailuja, joissa on myös näkyviä voittoa. Taistelu paikallispolitiikan suunnasta on ilman muuta kasvavassa ja tässä meidän on oltava vahvasti mukana. Ja nyt on hyvin mielenkiintoinen tilanne kunnissa siinä, että liittolaisia löytyy jopa kuntien johdosta. Esimerkiksi Pirkanmaalla, Tampereen seudulla niin sanottujen ympäryskehyskuntien johdossa kuntien johtajat vastustaa Suur-Tamperetta. Ja ne saattaa olla kokoomuslaisia taustaltaan, mutta ne on hanakasti liikkeissä mukana puolustamassa kuntien itsenäisyyttä ja jopa demokratiaa lähipalveluita. Sama on monien kuntien valtuustoissa. Kokoomuksesta Vasemmistoliittoon siellä on valtuutettuja, jotka ovat valmiita tulemaan mukaan tämän tyyppiseen toimintaan. Puhumattakaan tietysti kuntalaisista itsessään, jotka ovat valmiita tulemaan mukaan puolustamaan lähipalveluita ja lähidemokratiaa. Että nyt toverit on liittolaisten hakemisen ja kamppailun aika kaikkialla Suomessa. Sote- ja kuntauudistusta ei ole lopullisesti viety läpi. Meillä on kaikkialla mahdollisuus kamppailla sen suunnassa. Ja samalla korostaisin sitä, että kysymys on samalla koko suomalaisen hyvinvointimallin ja yhteiskunnan suunnassa. Kuntajärjestelmä ja kunnat on suomalaisen hyvinvointimallin keskeinen ydin, ja nyt me taistelemme myöskin tämän hyvinvointimallin suunnasta. Kysymys on siitä, että lähdemmekö kohti uusliberalistista, porvarillista Suomea vai otammeko tavoitteeksemme demokraattisen hyvinvointi-Suomen ja demokraattiset hyvinvointikunnat. Ja tuskin me toverit haluamme, että kuntaremontin myötä pohjoismainen hyvinvointimallimme murtuu lopullisesti, uusliberalismi edelleen vahvistuu, palveluyritysten valta kasvaa ja kokoomuslainen hegemonia vahvistuu. Siksi on noustava kamppailun kuntauudistuksen suunnasta ja kyllä ilman muuta on niin, että meidän paikkamme on tuon kamppailun etulinjassa. Meillä on siinä erittäin paljon annettavaa ja myöskin erittäin paljon osaamista. Meillä on myös tässä erittäin hyvä julkilausuma, joka kertoo siitä, että meillä on varsin selkeä linja ja se on hyvin toteuttamiskelpoinen linja myös. Eli hyvä jatkolinjaus kuntaremontille voisi olla sellainen, jossa olisi suurimpi aluekunta ja pienemmät peruskunnat. Aluekunta huolehtisi esimerkiksi erikoissairaanhoidosta, seutuliikenteestä ja peruskunta kuntatasoisesta palvelupolitiikasta. Molemmilla tasoilla valittaisiin kuntavaaleissa omat valtuustot. Peruskuntien koko ei tässä kaksiportaisessa mallissa olisi mikään ongelma. Kunnat voisivat olla itse asiassa varsin pieniä. Tämä malli on demokraattinen. Siinä palveluiden tuottamisessa on
on selkeä työnjako, ja siinä myös reuna-alueet kyettäisiin huomioimaan. Ja kaiken lisäksi tällainen malli on kansainvälisesti käytössä hyvin laajalti, eli meillä on siitä kokemuksia, ja me voimme siitä käydä ammentamassa tietoa myös muualta, miten se toimii ja miten se saadaan toimimaan. Meidän esityksessähän puhutaan siitä, että Suomeen tarvitaan vaaleilla valittavat maakuntavaltuustot, ja se on hyvin tärkeä asia. Ja myöskin tämä kuntakenttä ja hyvinvointipalveluiden uudistaminen on tärkeä siitä näkökulmasta, että huomattava osa Suomen kuntien työntekijöistä on naisia. Siellä tehdään paljon palvelutyötä, ja se on myös niin kuin naisnäkökulmasta äärettömän tärkeä ikään kuin ne työmarkkinat, joita kunnassa pyöritetään, ne on naisten kannalta tärkeä. Ne on myös ihmisten, perheiden, arkielämän kannalta tärkeitä ne palvelut, mitä sille tuotetaan. Eli tässä on monta ulottuvuutta, kun me puolustamme kuntia, lähidemokratiaa, lähipalveluita. Työväenliikkeen ja kansalaisliikkeiden aloitteella ja toiminnalla tätä maata on ennenkin uudistettu. On asetettu kyseenalaiseksi vallalla olevia totuuksia ja tehty paremmasta maailmasta totta. Kuntauudistuksessa on todennut juuri tällaisen taistelun ja toiminnan aika. Nyt on toiminnan tekojen vaikuttamisen aika, ja tässä ei tarvitse olla välttämättä kunnanvaltuutettu tai kaupunginvaltuutettu, vaan tässä meillä kaikilla kuntalaisilla kansalaisilla on varmasti oma paikka ja tehtävä, mutta puolueen tehtävä on organisoida alueellisesti ja paikallisesti tätä toimintaa toimintaa. Tässä meillä on mahdollisuus näyttää, mitä me osaamme. Meillä on hyviä tavoitteita, selkeä linja ja mahdollisuus hakea liikolaisia. Tässä on tehtävä nyt hyvää työtä toden, ja mahdollisuuksia on paljon. Kiitoksia.